tässä ollaan aamiaisella ja ajattelinkin ottaa sen takia testiin tehdä tämmöisen vähän erilaisen testin. Eli testataan tämmöinen Maribel Hapan kirsikkahillo, tai siis semmoisella nimellä sitä tosiaan myydään tuolla Lidlissä. Onkin tosiaan tuossa puuron päällä testailla, mutta otetaan purkki nyt ensin auki vaikka. Aika helposti lähti auki. Joo, laitetaan siitä reilusti hilloa. Tosiaan tämä mikropuuro aika kätevä aamia, niin kuin täyttää hyvin eikä maksakaan paljon. Tämä maistetaan tosiaan, miltä tämä nyt sitten maistuu. Otetaan vähän enemmän vielä tuosta. Yleensähän kirsikkahillot maistuu semmoiselle yskänlääkkeelle, mutta tämä on kyllä aivan erilaista. Tämä on semmoista vähän haapanta. Samaan aikaan kuitenkin on tässä varmaan aika paljon sokeria, mutta tämä on oikeasti todella hyvää. Tätä voin kyllä ihan lämpimästi suositella, jos haluaa kokeilla jotain vähän erilaista. Ja tosiaan kun ei tämä hillo oikeastaan paljon mitään maksakkaan, onkohan se nyt jotain euron pari tai puolitoista euroa tämä purkki tuolla Lidlissä, niin oikeastaan voisin tälle arvosanaksi ihan suoraan sen 5/5 antaa.